Hei moi kaikille, Juha täällä. Välillä pitää jakaa jotain suomeksi, ettei äidinkieli unohdu. Mut ihan mielettömän hyvät kelit ja sää tänään täällä Turkin Rivieralla Antaliassa. Vaikka monet suomalaiset jostain syystä on tuolla Alaniassa, vaikka se on ihan aika pieni paikka verrattuna Antaliaan, mutta se on lähinnä tuo lentokenttä. Siellä on se Kasipasan lentokenttä, mutta siinä on porukat lähtenyt, paikalliset, viikonlopun parin tunnin veneretkelle perheen kanssa ja jotain yksittäisiä humalaisia turisteja. Mutta ihan pakko jakaa tää tunnelma täällä, että mä oon viihtynyt, tää on mun lempipaikka. Monet paikallisetkaan ei tiedä tästä. Eli tuolla on Konialte vuoristo. Näette vielä lumihuiput, vaikka kevät alkamassa, ja sit tuolla on Konialte Beach, missä mä olin vuoden. Hieno paikka, mutta suurin osa ei puhu siellä englantia paikalliset, ja plus että paljon venäläisiä Limanin alueella. Ei mitään venäläisiä vastaan, monet on Putinia vastaan siellä, mutta se, että he eivät puhu myöskään englantia. Et jos pitäisi kommunikoida, ettei tule tämmöstä, mikä se oli se Far Away vai Castaway-elokuva tää, missä oli Tom Hanks pääosissa. Että on vuoden omassa luolassa ja puhuu viinipullolle, niin ei siitäkään tule mitään. Sitten tuolla on sitten toi satama ja Kaleitsi, missä mä nyt asun. Ja tässä on maailman viisain kissa. Se on ollut täällä pari vuotta chillailemassa. Ja miksi se on maailman viisain? Koska se on jotenkin, mä oon huomannut, toi on tämmönen introvertti. Siinä on sen lempimajamesta, koska kalastajat täällä, se saa autopilottina kalaa. Tai jos kalastajat ei saa kalaa, niin paikalliset tai turistit antaa sille ruokaa. Ja joku tyttöystävä sillä kanssa täällä pyörii, mutta se ei halua hengailla muiden katukissojen kanssa. Et täällä se on pari vuotta oikeesti ollut. Ja sitten on niinku talviuimareita. Mä huomasin tossa jotkut uudet turistit. En oo vielä kysynyt mistä päin. Ja turkkilainen herrasmies täällä ja tää uusi kaveri on teillä. Mutta täällä on monesti otettu jopa kitara mukaan ja tiimillä tultu tänne kattoo auringonlaskua ja soiteltu biisejä. Ja joo, pitää itse mennä kohta Paranajoon, pakko näyttää. Terve. Se on muuten mielenkiintoinen, että kun mähän on ihan babyface, jos mä ajan pareja ja näytän joltain. Jengi sanoo, että maksimissaan 30-vuotiaalta. Mut huvittavaa on se, että täällä Turkissa, jos sä oot babyface, niin sä saat paljon huonompaa kohtelua ja asiakaspalvelua joka paikassa. Jengi, sä oot vähän niinku haamu. Ne luulee, että venäläinen turisti. Täällä ei paljon venäläisistä kuitenkaan tykätä. Jotkut tuolla Laran alueella heittelee vähän rahaa ilmaa liikaa ja snobeja nokka pystyssä. Mutta ei pidä tuomita kaikkia. Pitää ymmärtää se, että ihmiset on ihmisiä ja politiikka on politiikkaa. Ne on kaksi eri asiaa. Mutta anyway, se huvittava juttu on se, että jos mä täällä niin huomenna mä todennäköisesti menen parturiin ja vedän taas babyfaceiksi. Se on huono juttu täällä, koska mitä rumempi terroristiparta ja mitä enemmän niin on niin just semmoinen näköinen, että ei ole käynyt kuukauteen suihkussa ja näyttää, niin kuin, että missä mun Harley Davidson on, niin sitä enemmän jengi sanoo abi, että abi tarkoittaa isoveli, että jengi niin kuin jotenkin se on hassua. Ja sitten se huvittava on, että tuolla Aasiassa päin, kun mä oon ollut vuosikausia, niin siellä jos on yksikin karva naamassa, niin se on suuri ongelma. Ei mitään chanceja. Ja ne haluaa valkaista ihonsa. Mutta nämä kulttuurierot on syitä, miksi maailmasta on niinku hieno paikka. Et kelatkaa, jos kaikki olisi suomalaisia tai kaikki olisi turkkilaisia tai kaikki olisi vietnamilaisia, niin olisi aika tylsä paikka. Mut siis Juha täällä, halusin vaan näyttää lärvin. Niin mikäs mun pointti? Mulla oli joku kysymyskin. Joo, tää on niinku
se on jotenkin sääli, että monet suomalaiset on tuolla. Mä oon monta kertaa käynyt. Mähän on ollut nyt 2,5 vuotta täällä. Ja kohta todennäköisesti jossain vaiheessa siirtymässä tonne Vietnamin puolelle. Siellä on taas rajat auki ja viisumiuudistukset ja kaikki toimii. Mut se vaan, että kun on Kasipasan lentokenttä, Finnairin suorat lennot, niin monet, ei pelkästään turistit, vaan eläkeläiset menee Alaniaan. Ja mä olin siellä joku 5,5 vuotta ja se muuttuu low seasonin aikaa aika pieneksi paikaksi verrattuna tänne Antaliaan. Mä sain 2 semmoista suomalaista rouvaa houkuteltua Alanian reissun jälkeen, ne tuli moikkaa tänne, niin ne oli ihan ihmeissään. Me oltiin tuolla kahvilla tuolla Konialta rannalla ja ne oli, että miksi ne suomalaiset on siellä Anaalilandiassa. Silloin niin paikallisetkin ihmettelee täällä, että miksi kaikki menee sinne Anaalilandiaan, koska eihän siellä ole mitään muuta kuin suoraan sanottuna teepaitakauppoja ja venäläisiä siellä Mahmutlaarissa. Ja sitten kaikki on niin kuin 2 kertaa kalliimpaa plus huonompi laatu. Että Antaliahan on siis lääni ja Alania on osa Antaliaa, mutta tää Antalya on niin kuin paljon isompi kaupunki. Täältä löytyy kaikkea, mutta kai se syy on sitten, että siellä on ne muutama Suomi-baari, että jengi haluaa välillä ottaa sen ihan lonkeron tai tavata suomalaisia tai syödä lihapullia, vaikka on niin kuin tavallaan haluu pois. Mutta se vaan kertoo toisaalta, että se on positiivinen juttu. Okei, että ihmiset hakeutuu ihmisten luo. Itellekin se on välillä kiva, että näkee jotain suomalaisia frendejä, mutta se, että jos koko aika pitäisi niinku tyyliin niinku Fuengirola käsittääkseni on tullut, että se on vähän niinku Helsingin esikaupunkialue, niin en ole ikinä käynyt eikä jotenkin kiinnosta se, että jos on liikaa, että jos haluaa nimenomaan oppia muista kulttuureista. Mutta halusin vaan, oli pakko esitellä, tää on ihan mieletön. Mä tykkään hirveästi kissoista. Kalastamistakin Fajankaa tuli harjoiteltua silloin koko nuoruus. Ja mä kävin vuoden tässä putkeen uimassa melkein joka päivä tunnin 4 eri tyylillä. Niin kyllä se meri vaan antaa energiaa. Ja nythän on talviuintikausi, silloin tällöin pulahdan. Mut joo, hei, mulla oli kysymys. Hei, että onks mitään järkeä? Mut on 6 vuotta kysytty, kun mähän oon ollut 6 vuotta käännetään näin päin. Hei, mä oon ollut 6 vuotta nyt niinku reissussa, eli mä olin vuoden tuolla Chiang Maissa, Pohjois-Thaimaassa, 2 vuotta Vietnamissa ja sitten olin nyt 2,5 vuotta täällä. Ja on kysytty siis tosi monesta lähteestä 6 vuoden joko matkapodcastia tai blogia tai livestreamia. Mä oon aina ollut vähän 2 vaiheella, että onks mulla siihen aikaa. Mä teen kaikkea online-bisnestä, kirjoitan kirjoja ja freelancer-juttuja ja sitä ja tätä. Mut tää niin sanottu laptop lifestyle ja diginomanismi nyt on suosiossa ympäri maailmaa. Niin onks mitään ideaa, että jos mä laitan jonkun, kun mä hyvä, että mä osaan enää suomeen puhua, mutta suomeksi jonkun joko YouTube-kanava, matkablogi tai sitten matka livestream, niin onko siinä mitään ideaa? Kyllä vai ei? Se on mun kysymys. Mut kohta taas huomenna nuortuu 20 vuotta kun käy ajaa parran ja sen jälkeen asiakaspalvelu huononee, mikä on tosi jännä juttu. Me ihmiset ollaan aika jotenkin hassuja, että tuolla Aasian, niin kuin Thaimaa, Vietnam sektorilla, niin paikalliset tytöt haluu valkasta ihonsa ja kaikki niin 7-Elevenit, paikalliset äärät on ihan täynnä valkaisutuotteita, 10 metrejä kuule pelkkiä valkaisutuotteita. Valkaise sitä ja valkaise tätä. Ja se mikä siinä on hassu, että me sitten taas me tyhmät länsimaalaiset kun mennään sinne, vaikka UV-säteily on vaaralliset plus 12 plus 3, tai siis UV 13, 12, niin me ollaan siellä rannalla, sit halutaan ruskettua ja paikalliset katsoo, että on noin hulluja, kun ne haluaa ihosyövän ja sitten toisaalta sitten taas suomalaiset ja länsimaalaiset katsoo, että on noin hulluja noin vietnamalaiset, kun ne pukeutuu päivällä niin kuin olisi lähdössä talvisotaan. Sitten me unohdetaan se, että mä kun itsekin 2,5 vuotta siellä asuin, niin unohdetaan se, että ne on asunut siellä koko elämänsä, niin kyllä ne tietää, ne suojautuu UV-säteilyltä. Mutta se huvittava tässä on se, että me ihmiset ei ole ikinä tyytyväisiä, miltä me näytetään.
että koko aika pitää muuttua. Eli länsimaalaiset haluaa ruskettua ja UV-säteilyn ja ihosuojan riskillä. Ja sitten taas vietnamilaiset haluaa valkoiseksi. Eli jotenkin, siinä on kulttuuriset syyt, koska niin kuin varmaan Euroopankin historiassa, mutta niin kuin Vietnamissa, jos sä oot ruskettunut, niin se on merkki siitä, että sä oot niin kuin alemman kastin ihmisiä, että sä työskentelet riisipelloilla. Mikä sama juttuhan Euroopassa, mutta sit kun sä oot niin kuin mitä vaaleampi iho, niin sitä enemmän yläluokkaa sä oot. Mutta se on mennyt jotenkin överiksi. Siellä niinku tyyliin Vietnamissa nyt ei niin paha vielä kuin Etelä-Koreassa, jos ajattelet sitä, miehet tekee kauneuslaikkauksia, käyttää puuteria ja et jotenkin niinku, en mä tiedä mikä meitä ihmisiä vaivaa. Et miksi me ei voida olla semmosia kuin ollaan, niinku nytkin mä oon törkeän näköinen puliukko, koska pitkä fleda ja parta ajamatta ja mitä törkeämmän näköinen puliukko täällä on, niin sitä parempi. Se on tosi huvittava, mutta totta. Mutta sitten kun mä oon babyface, fleda kunnossa, kaikki hyvin, niin ei. Kaikki luulee, että mä oon venäläinen. Mä olin yhden paikallisen kirjailijan kanssa, eräs rouva, 65-vuotias Istanbulista. Me oltiin tuolla kahviloissa, viides eri kahviossa käytiin päivän aikana, silloin kun mä olin Siloposkin. Ja hän kysyi kaikilta, meillä oli vitsi, kaikilta tarjoilijoilta, että mistähän tää mies mahtaa olla kotoisin. Ja kaikki sanoi, että tuon on pakko olla venäläinen. Että ei nämä turkkilaisetkaan kauhean viisaita ole. Kai se johtuu siitä, että täällä on niin paljon venäläisiä, niin ne olettaa. Ja mua vituttaa kaikki olettamiset. Et miksi ihmiset olettelee jotain asioita. Mutta sama ongelma kaikilla muillakin suomalaisilla kavereilla täällä, että kaikki luullaan venäläiseksi. Ja sitten ei täällä oikein tiedä, että uskaltaako täällä sanoa, että mä oon huomannut, että sit kun sanoo where you come from, niin sun pitää ensin todistaa, että on venäläinen, että okei, että mä I come from Finland. Niin ei sekään hyvä asia, koska täällä on maan historian pahin talouskriisi, niin silloin se muuttuu se paikallisen suhtautuminen. Tulee heti euron ja dollarin kuvat silmiin ja hinnat kallistuu kolminkertaiseksi ja ruvetaan miettimään, että miten vitussa mä saan tuolta tyhmältä turistilta kaikki rahat nyt tänään, koska on 2 tai 3 lasta ja vaimo kuolee nälkään. Että tääkin on yksi osa tätä todellisuutta täällä Antaliassa. Täällä on mukavia paikallisia, jotka on tosi jees ja sitten on kaikki niin kuin kaupustelijat huijaa ja vaikka mitä. Niin kuin, että melkein joka päivä mullekin, vaikka mä yritän aina kunnioittaa, että puhun, että merhabaa ja kunaiden niin kuin huomenta ja jaksamalla on hyvää iltaa ja abi isoveli, niin ei auta. Joka päivä silloin silti tulee 0 perään laskuun tai jotain älytöntä koijausta ja mehän suomalaista meitä vituttaa se koijaaminen. Samahan se on joka puolella maailmaa. Mutta tämmönen katsaus täältä. Mun kysymys oli, että kyllä mulla on mun mielestä jotain annettavaa. 6 vuotta melkein on the road. Mä oon niinku enemmän slow traveler. Mä haluan niinku under the crown oppitti, ettei niinku erilaisia juttuja. Et ei sitä kauheasti, jos viikon 2 lomalla missä mä oon, ei sitä uima-altaalla ja rannalla kauheasti opi, mutta mulla on vähän se, niinku, että haluan oppia, että mikä on meininki. Nyt pitää vähän väistyä, antaa tytöille tilaa. Pitää olla kuitenkin herrasmies. Mut se on hyvä, jos suomea tää puhuu, niin kukaan ei ymmärrä. Siinä mut huvittava vielä lopputarina on pakko kertoa näistä kalastajista. Kissakin vähän on pettynyt, koska kun mä olin tuolla Konjalten rannalla, niin mä juttelin aina iltaisin 10 kalastajien kanssa, niin oikeesti nämä tyypit ei toi ilmeisesti tosissaan, kun se heitti jotain syöttäjä tonne, mutta ne oli huvittavia, ne sanoi, että ei ne oikeasti kalasta. Ne näyttelee kalastamista ja sitten niillä oli jenirakepullo siellä piilossa ja ne sanoi, että vaimoa ja perhettä paossa täällä, että vaimolla on vaimo raskaana ja hormonit hyrrää ja sitä kai me suomalaisetkin sen takia kalastetaan, en mä tiedä, mutta semmoista omaa aikaa ja sitten siellä piilossa jenirakepullo, mistä juodaan ja chattaillaan muille naisille sun muuta, plus että tähän kulttuuriin kuuluu se, että sitten vaimon sisko tai serkku tai joku sukulainen siellä aina käy tarkastamassa, ne kyttää, ne kun tulee moottoripyörällä kyttää, että onko se aviomies oikeasti kalastamassa, niin sen takia nämä näyttelee kalastamista. Mutta täällä on enemmän tosissaan, että nämä oikeasti, toikin jätkä heittelee, mutta
tässäkin on huvittavaa, kun mä tiedän kalastuksesta, niin kattokaapa tää on luonnekysymys, että kun se heittää tonne hulluna, kato kun nää on niin pikaisia, niin tsiikatkaa miten nopeasti se virvelin kelaa, niin ihan hulluna. Eihän se kala edes ui noin nopeasti, siis et, en mä tiedä, mutta mä ainakin kun avokelalla virvelin, sehän pitää olla silleen rauhallista ja näin, koska nää vetää aina ihan hulluna, mikä on huvittavaa, koska se kertoo niiden luonteesta kanssa, että näillä turkilaisilla aivot toimii noin 1 miljoona kertaa nopeammin kuin suomalaisilla hyvässä sekä pahassa, että nää niin kun rakastaa sua 2 sekunnissa ja sitten vihaa sua 2 sekunnissa, että se muuttuu se mieli niin 5 sekunnin välein näillä. Mikä on välillä hassua. Mutta tämmösiä kulttuurieroja. Mutta hei, pointti. Kertokaa, onko tämmöisessä mitään ideaa, jos mä laitan jotain vlogia. Mulla on nyt just vähän kiireitä, mutta tämmönen ajatus vaan tuli, että pitäisikö sitä alkaa. Ennen mulla ei ole siihen ollut jotenkin kiinnostusta eikä aikaa, mutta se vaatii jonkun verran säännöllisyyttä ja semmoista niin kun, plus et hyvä puoli, kukaan ei ymmärrä suomea. Et jos tässä englanniksi vääntäisi, niin kaikki ei pystyisi mitään puhumaan. Mieti, jos mä englanniksi selittäisin tässä, huutasin kovaan ääneen, että toi virveliä ja vetää tossa. Kato, se on nopeampi kuin Kimi Räikkönen. Eihän mikään. Eihän hait ees ui tolla speedillä. Ja plus, että mä näin yhden ammattikalastajan täällä. Kalahan syö aamulla 5-6 aikaa tai sateella. Tai onko se niinku alkuillasta auringolla, niin mitä helvettiä nää täällä päivät pitkät. Kun en mä oo kertaakaan nähnyt, että nää olisi saanut yhtään kalaa 2 vuoden aikana. Ja sit sen takia tuolle kissalle tuodaan just kaikkea muuta safkaa, mutta tää on niinku kai enemmän tämmöstä chillailua, ajankulua. Et jengi ei oo niin oravan pyörässä kuin Suomessa. Se elämän asenne meillä on niinku hyvässä ja pahassa, että jotenkin tuntuu, että se koulusta lähtien aivopestää, että pitää niinku vaan, ettei ole mitään muuta ratkaisua elämässä kuin se, että opiskellaan puolet elämästä ja sitten kun valmistutaan niin töihin ja heti se pankkivankeus, kuula jalkaan, 40 vuoden pankkilaina, että se on ainoa vaihtoehto ja sitten hulluna maksetaan veroja ja sitten kuolemakin on tehty niin kalliiksi, että sitä jotenkin huvittaa se, että se olisi ainoa vaihtoehto, niin täällä sitten elämän asenne on vähän, että hei, elämästä pitäisi nauttiikin. Että totta kai välillä tehdään töitä, no nyt tosin on viikonloppu lauantai, mutta kyllä täällä on niinku viikollakin, tää on oikeastaan enemmän jengiä täällä. Mutta tämmösiä höpinöitä. Eli hei, laittakaa, että mitä mieltä, että laitetaanko matkavlogi. Sitä kysyttiin jo, kun mä olin Vietnamissa. Silloin jo oli, että kysyttiin ja sitten yksi ammattilainen pyytänyt matkavlogia. Ja jos hei ideaa, niin laittakaa kommenttia. Mut mä alan nauttia tästä auringosta ja hiljaisuudesta. Ja tiedätkö muuten miksi oliko se joku kirjailija, oliko se peräti Jari Tervo mun mielestä, mä katson paljon dokkareita, mutta tästä on tehty joku tutkimuskin, että miksi se rauhoittaa, kun me nähdään tää maisema tässä. Mä oon kiinnostunut ihmisen psykologiasta, niin me luullaan, että se rauhoittaa, koska on hienot maisemat. Ei, kaikki liittyy tavallaan primitiivisiin juttuihin, että se rauhoittaa, koska me nähdään, että tää on niin kuin avara paikka. Sama kuin ravintolassa jotkut menee sinne nurkkapöytään selän takaa ei pysty kukaan hyökätä, niin me nähdään, että jos on vihulainen tulossa, me nähdään, että tässä on vapaus, ei kukaan Putinin sieltä tulossa tyyliin. Mutta tossakin toi satama on ihan mieletön se marina, että se on Rooman imperiumin rakentama 1800 vuotta sitten. Et pitäisikö mun aloittaa joku matkavlogi tai tuommoinen blogi tai livestream, en tiedä, joskus tulee mielessä, käy mielessä, mutta mulla oli joku pointti vielä. Niin, lähinnä tämmöistä rentoa höpöttelyä, että laittakaa terveisiä tai kommentteja tuohon boksiin, jos jotain mielessä. Ja lähinnä kyllä vai ei. Et jos jengi oikeasti kiinnostuu jostain matkasta, livestreamista tai jostain, niin mä voin harkita, että mä laittaisin pystyyn. Mutta hei, kiitos tästä ja hyvää lauantaita Suomeen. Moikka!